Ensimmäinen maailmansota käytiin näinä 4 vuotena. Ja tämä sotahan siis käytiin ympyrysvaltojen ja keskusvaltojen välillä. Ja nämä on totta kai sitten kuvattuna tässä kyseisessä kartassa, missä on kuvattu myöskin tämä ensimmäisen maailmansodan pääsääntöiset rintamalinjat. Eli nämä punaisella kuvatut valtiot ovat nämä keskusvallat ja sinisellä puolestaan ympyrysvallat, plus sitten vielä Yhdysvallat liittyi sotaan hieman myöhemmin vuonna 1917 nimenomaan ympyrysvaltojen puolelle. Ja tämän sodan oleellisimmat vaiheet menivät siis lyhykäisyydessään näin. Eli nämä sotaa edeltävät liittosopimukset tosiaan toimivat sitten käytännössä täysin samalla tavalla kuin ne toimivat paperilla. Eli kysehän näissä liittosopimuksissa tosiaan oli siitä, että maat liittoutuvat keskenään jotain toisia valtioita vastaan, ja sitten jos yksi ajautuu sotaan noita valtioita vastaan, niin sitten muut ovat velvollisia auttamaan. Ja heinäkuussa 1914 Itävalta julisti sodan Serbialle, ja Venäjä, joka sitten puolestaan katsoi itsensä tämmöiseksi Balkanin kansojen suojelijaksi, toisten slaavilaisten kansojen suojelijaksi, sitten puolestaan julisti sodan Itävallalle siitä syystä, että tämä oli julistanut sodan Serbialle, ja sitten puolestaan Saksa, joka oli Itävallan liittolainen, niin julisti sitten sodan Venäjälle. Ja sitten tämän seurauksena muutama päivää myöhemmin myöskin sitten Ranskalle ja aloitti tämän Schlieffenin suunnitelman mukaisen hyökkäyksen Ranskaa vastaan tuolla lännessä. Ja tämähän ajoittui tuohon elokuun alkuun 1914. Ja Britannia puolestaan liittyy sitten Ranskan ja Venäjän puolelle Saksaa vastaan pääsääntöisesti siitä syystä, että Saksahan hyökkäsi Ranskaa kohti Belgian kautta, ja Belgia oli puolueeton, ja tämän puolueettomuuden Britannia oli siis taannut, ja totta kai sitten Britannia ei myöskään halunnut, että Saksa lyö Ranskaa, koska Saksasta muodostuisi paljon pahempi kilpailija Britannialle kuin Ranska olisi. Italia puolestaan oli alun perin keskusvaltojen puolella, mutta sitten ei osallistunut sotaan tässä alussa päinvastoin, sitten 1915 liittyi sitten lopulta ympärysvaltojen puolelle. Ja tämä Saksan hyökkäys kesällä 1914 tosiaan epäonnistui, eli Saksa ei onnistunut vallottamaan Pariisia ja lyömään Ranskaa nopeasti. Tästä oli seurauksena tämä asemasota länsirintamalla, ja tämä sama asemasotahan tosiaan kesti ihan tuonne 1918 vuoteen asti. Eli molemmat saksalaiset ja sitten ympärysvallat, eli Britannia ja Ranska pääsääntöisesti, tekivät satojen kilometrien pituisia juoksuhautoja ja linnoittivat nämä juoksuhaudat erittäin vankasti, ja näihin hyökkääminen sitten oli äärimmäisen vaikeaa, joten 4 vuotta länsirintamalla käytiin tätä asemasotaa. Itärintamalla puolestaan Venäjä koki murskatappion Saksalle heti tässä sodan alussa, tässä Tannenbergin taistelussa, ja tämän jälkeen Venäjä koki jatkuvasti vaan vastoinkäymisiä tässä sodassa. Ja Saksa tosiaan voitti tämän itärintaman sodan, ja tämähän itärintama liikkui koko ajan Moskovaa kohti vuosi vuodelta. Ja tämä sitten lopulta johti siihen, että Venäjä sitten antautui keskusvalloille maaliskuussa 1918, ja Venäjä poistuu siis sodasta, joten Venäjää ei voi laskea tämän sodan voittajavaltioihin missään nimessä. Mutta tosin tämä rauha, mikä solmittiin Saksan ja Venäjän välillä, tämä Brest-Litovskin rauha sitten mitätöitiin myöhemmin tuolla Versaillesin rauhansopimuksella tämän ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Ja tätä asemasotavaihetta tuolla länsirintamalla pyrittiin murtamaan aina tällaisilla suurtaisteluilla. Eli kenelläkään oikeastaan ei ollut mitään suurta käsitystä tai ideaa siitä, että kuinka tämä kyseinen asemasotavaihe voidaan murtaa. Koska tämä periaatteessa tämä asemasota siis johtuisi siis siitä, että aseteknologian kehityksen takia puolustaminen oli niin paljon yksinkertaisesti helpompaa kuin hyökkääminen. Ja pääsääntöisesti nimenomaan tämä konekivääri oikeastaan aiheutti siis sen, että puolustaminen oli yksinkertaisesti niin paljon helpompaa. Eli vielä ei oltu pysty kehittelemään sellaista teknologiaa tai teoriaa, jolla voitaisiin sitten hyökätä tehokkaasti tämmöistä juoksuhautaa vastaan, kun siellä puolustaudutaan konekiväärien avulla. Mutta tällaisia suurtaisteluita tosiaan kuitenkin aloitettiin, eli Somme ja Passchendaele olivat tällaisia ympärysvaltojen yrityksiä murtaa tätä asemasotavaihetta ja saada jonkinnäköistä läpimurtoa saksalaisten rintamien läpi. Molemmat tosin sitten epäonnistuivat, eli satoja tuhansia sotilaita kuoli molemmilta puolilta saksalaisilta ja ympärysvalloilta, ja mitään ei varsinaisesti siis saatu aikaiseksi, eli rintamalinjat eivät merkittävästi juurikaan muuttuneet. Ja Verdun puolestaan oli saksalaisten vastaava yritys saada läpimurtoa tuolla Verdunissa, ja tämäkin pohjautuu periaatteessa siihen, että tehdään valtava tykistökeskitys ja yritetään vuodattaa Ranskan veri kuiviin, eli saada vaan surmattua mahdollisimman paljon ranskalaisia sotilaita, että ne loppuvat sotilaat periaatteessa kesken, mutta kaikki nämä epäonnistuivat siis, ja näillä ei varsinaisesti saavutettu yhtään mitään.
Sodan varsinainen käännekohta puolestaan oikeastaan tuli tässä 1917, eli silloin helmikuussa Saksa julisti tämän rajoittumattoman sukellusvedessodan Britanniaa vastaan, eli arveltiin, että kun tiedettiin, että Britannia on riippuvainen ulkomaankaupasta ja varsinkin tästä Yhdysvaltain taloudellisesta tuesta, niin Saksan sukellusveneet yrittävät sitten upottaa kaikki laivat, jotka yrittävät päästä Britannian satamiin, niin tämä sitten puolestaan Yhdysvallat, tämä taisi aiheutti sen, että Yhdysvallat liittyi mukaan, ja 1917 kesällähän näin siis tapahtuu, ja Yhdysvallat tuli nimenomaan ympärysvaltojen puolelle. Ja tämähän ei tosiaan ollut sillä tavalla sodan alussa niin selvää, koska Yhdysvalloissa oli paljon saksalaisvähemmistöjäkin, ja Yhdysvallat noudatti tähän aikaan tätä Monroen oppia, jonka mukaan Yhdysvaltojen ei pidä sekaantua Euroopan asioihin, ja siitä syystä Yhdysvallat siis ei alun perin liittynyt sotaan mukaan ollenkaan. Mutta tämä kuitenkin keikautti nämä voimasuhteet keskusvaltoja vastaan, eli Yhdysvaltat tuotti yksinään noin 30% ja ylikin maailman teollisuustuotannosta, joten oli selvästi tämä suurin yksittäinen teollisuusmahti maailmassa, ja tämä sitten totta kai siis tarkoitti periaatteessa sitä, että Saksan täytyy yrittää, tai keskusvaltojen täytyy yrittää ratkaista sota nopeasti ennen kuin tämä Yhdysvaltain taloudellinen panos alkaa tuntumaan kunnolla. Ja tästä syystä sitten 1918, kun Venäjä oli siis antautunut, niin Saksa pystyi siirtämään tuota itärintamalta joukkoja länsirintamalle ja aloittaa tai yrittää aloittamaan tämmöistä viimeistä suurhyökkäystä, josta käytettiin nimeä Mikaelin offensiivi. Ja tämähän hyökkäys onnistuikin murtamaan tämän asemasotavaiheen ja oli melko lähellä onnistua, eli Saksa melkein sai tällaisen läpimurron aikaiseksi, mutta sitten kuitenkin lopulta saksalaiset joukot väsähtivät ja amerikkalaisten panos tuntui jo tällä länsirintamalla sen verran, että rintamalinja sitten alkoi hitaasti kääntyä Saksaa kohti. Ja tässä vaiheessa puolestaan olikin jo sitten selvää, että Saksa ja Keskusvallat tulevat häviämään tämän sodan. Ja tästä syystä sitten loppusyksyllä 1918 keisari syrjäytettiin Saksassa vallassa. Ja Saksa sitten teki aselevon ympärysvaltojen kanssa, ja tämä aselepohan tuli voimaan 11.11.1918 kello 11, joten sillä tavalla aika helppo asia muistaa. Eli sota siis päättyi ympärysvaltojen voittoon, ja Saksa ja keskusvallat siis sitten hävisivät tämän kyseisen sodan. Ja muutama asia, jotka on hyvä muistaa ensimmäisestä maailmansodasta, eli ensimmäinen maailmansotahan oli teollistuneiden valtioiden välinen suursota, ja se oli nimenomaan ensimmäinen teollistuneiden valtioiden välinen suursota, eli tätä ennen käydyt suursodat olivat teollistuvien valtioiden välisiä sotia, joten ensimmäisessä maailmansodassa nimenomaan tämä tehtaiden tuotantokyky melko pitkälti ratkaisi tämän, eli se osapuoli, joka pystyy tuottamaan eniten aseita ja ammuksia ja huoltamaan joukkonsa, tulee voittamaan sodan, ja tässä tapauksessa nyt oli sitten ympärysvallat, joilla sitten oli selvästi suurempi teollinen kapasiteetti ja sotilasvarastot kuin mitä esimerkiksi keskusvalloilla oli. Eli varsinkin Yhdysvaltojen mukaan tulo siis vaikutti tähän asiaan äärimmäisen vahvasti. Eli Yhdysvallat oli tosiaan maailman suurin teollisuusmahti, ja vaikka Saksa oli maailman toiseksi suurin teollisuusmahti, niin sitten kun otetaan mukaan nämä Iso-Britannia ja Ranska ja Venäjä ja muut ympärysvallat, niin nämä voimasuhteet olivat siis tällaisen pitkäkestoisen sodan kannalta niin Saksalle ja keskusvalloille hyvin epäsuotuisat. Mutta sodan alussa tosiaan kaikki osapuolet odottivat hyvin lyhyttä sotaa, ja Euroopassahan villitsi tällainen oikeastaan sotainto, eli tämä sota oltiin odotettu, ja tavallaan tästä puhuttiin tällaisena sotana, joka päättää kaikki sodat ja ratkaisee kaikki kiistakysymykset. Niin näin ei totta kai kuitenkaan käynyt, mutta tästä syystä jokainen valtio siis suunnitteli jonkinnäköistä hyökkäystä, eli Ranskallakin oli hyökkäyssuunnitelma Saksaa vastaan, mutta Saksa ehti sitten hyökätä Ranskaa vastaan ensin. Ja sotahan oli tosiaan paljon tuhoisampi kuin mikään sota ennen sitä, eli sodassahan kuoli noin 9 miljoonaa ihmistä, ja näistä vain 5% tosin oli siviilejä, joten ylivoimaisesti suurin osa kuolonuhreista oli kuitenkin vielä sotilaita. Mutta sodan jälkeen Euroopassa riehui tämä niin sanottu Espanjan tauti, joka surmasi yli 20 miljoonaa ihmistä, eli jonkin sortin influenssa siis oli kyseessä. Eli tämä tauti sitten oli vielä tuhoisampi siviiliväestön parissa kuin mitä esimerkiksi tämä sota varsinaisesti oli sitten ollut. Ja tätähän sotaa tosiaan käytiin myöskin siirtomaissa, niin hyvä muistaa, että jokainen eurooppalainen suurvalta oli myöskin siirtomaamahti, ja sitä kautta sitten esimerkiksi Ranska ja Iso-Britannia miehittivät Saksan siirtomaat Afrikassa melko lailla sodan alussa, ja Aasiassakin sodittiin, joten siitä syystä tätä voidaan sanoa, että kyseessä kuitenkin oli maailmansota, eikä vain pelkästään Euroopan suurvaltojen sisällissota.
Ja sodan jälkeen 1919 hahmoteltiin tämä Versaillesin sopimus, missä nämä sodan voittajavaltiot, eli pääsääntöisesti Yhdysvallat, Italia, Iso-Britannia ja Ranska sitten ne tekivät tällaiset melko epäreilut rauhanehdot, joita tarkastellaan tuossa sitten myöhemmin. Mutta tämä Versaillesin sopimus kuitenkin kylvi nämä siemenet uudelle maailmansodalle, koska siinä ei oikeastaan ratkaistu kiistakysymyksiä, vaan luotiin uusia sellaisia. Ja sodan jälkeen myöskin Woodrow Wilson, eli Yhdysvaltain presidentin aloitteesta, sai alkunsa tämä Kansainliitto, joka oli myöhemmin tämän YK:n esikuva. Niin ideana oli siis se, että kaikki maailman valtiot, myöskin sodan hävinneet valtiot myöhemmin liittyivät tähän kyseiseen kansanliittoon. Ja tässä kansanliitossa, joka piti sitten päämajansa tuolla Sveitsissä, niin neuvoteltaisiin näistä kansainvälisistä kiistakysymyksistä, että vältettäisiin sodat ja voitaisiin ratkaista nämä kansainväliset kiistakysymykset neuvottelemalla. Mutta kansanliitto totta kai sitten epäonnistuu kuitenkin tavoitteessaan hyvin pahasti. Eli 20- ja viimeistään 30-luvulla kävi ilmi, että kansanliitto ei pysty ratkaisemaan näitä kansainvälisiä kiistakysymyksiä, vaan diktaattorit ja muut eivät sitten juurikaan välittäneet tämän kansanliiton kehotuksista, koska kansanliitolla ei ollut mitään oikeita keinoja pakottaa ketään tottelemaan sen toiveita. Ja totta kai hyvin paha isku oli myöskin se, että Yhdysvallat ei sitten itse liittynyt ollenkaan mukaan tähän kansainliittoon, vaan palasi takaisin tähän Monroe-opin mukaiseen eristäytymispolitiikkaan.